kuinka murtaa suojakuori ympäriltään. Eli kysyjä kertoo, että hänellä on tämmöinen hitaasti lämpenevä temperamentti. Ja hän on vaikea jotenkin päästä ihmisiä lähelleen. Ja sitten se, että hänellä on vielä niinku huomauteltu jotenkin siitä, niin ei ainakaan ole niinku helpottanut tätä asiaa. Et muut läheiset sanoivat, että sä oot tämmönen, miten sä oot noin hitaasti lämpenevä tai jotain. Mutta täytyy myöntää, että mä en ihan ole varma, että onko mä nyt ymmärtänyt oikein, että mitä se oikeastaan... Niin kuin mä en ehkä ole varma, että pystyisikö mä kuvittelemaan oikein, että miltä se ikään kuin näyttää. Että joku on niin hitaasti lämpenevä ja että hän on niin iso suojakuori ympärillä, että muut alkaisi huomauttelemaan siitä. Mulla on joskus elämässä ollut elämänvaiheet, jossa on ollut ehkä enemmän semmoinen suojakuori päällä, niin mä tiedän, että huomauteltiinko mulle välttämättä siitä, että huomasiko kukaan. Mutta että... Jos nyt ihan ekaksi lähdetään siitä, että meillä on ihmisillä on erilaisia temperamentteja. Jotkut on niin kuin ihan tutkitusti, ja se näkyy itse asiassa jo eläimissäkin, se näkyy sen sama temperamentti. Jotkut eläimet, esimerkiksi koiranpennut, kun lähdetään hankkimaan uutta koiranpentua, niin koiranpentu on noin 5-viikkoinen, niin siitä näkyy se, että jotkut koiranpennut on sellaisia avoimempia, jotka innostuu heti ja menee niin kuin lähelle, ja toiset on sellaisia varautuneempia, jotka katselee siellä, että onko tämä niin hyvä juttu. Ja sama pätee ihmisiin. Meillä ihmisillä on erilaisia temperamentteja. Meidän temperamenttiin vaikuttaa meidän tavallaan se perimä, joka vaikuttaa sitten esimerkiksi aivojen rakenteeseen. Moi, Mirja. Ja vaikuttaa myös meidän tohon aivokemiaan, että mitkä välittäjäaineet siellä aktivoituu. Ja toki sitten myös lapsuuden kokemuksilla voi olla merkitys siihen, että miten se meidän temperamentti, niin kun, miten me opitaan diilaamaan sen kanssa. Ja tavallaan vahvistetaanko ne tiettyjä piirteitä vai niin kuin tavallaan sammutetaanko niitä tiettyjä piirteitä. Ja se on niin kuin mun mielestä olisi kauhean tärkeää ihan ensimmäiseksi ymmärtää se, että oli se oma temperamentti millainen tahansa, niin se temperamentti ei ole koskaan väärä. Et meidän temperamentti on aina oikea. Tavallaan niin kuin, että ei ole olemassa oikeanlaista temperamenttia, mihin kaikkien pitäisi pyrkiä. Vaan se, että mikä, se temperamentti, mikä sulla on, se luontainen tapa reagoida asioihin, mikä sulla on, niin se on ihan oikea. Että sitä ei pidä hävetä. Tai että se on turha hävetä, koska se on, mikä se on. Ja se on nyt se, mikä on niin sanotusti tarkoitettu sulle. Ja enemmän niin kuin, ehkä jopa niin kuin vähän fiilistellä ja tutustua siihen omaan, että millainen ihminen, millainen temperamentti. Onko mä semmoinen, joka on niin kuin, tosi nopeasti lämpenee uusille jutuille, vai onko mä semmoinen vähän hitaammin lämpenevä? Okei, mä oon vähän tämmöinen hitaammin lämpenevä. Ja sitten katsoo vähän sitä, että no, onko mä esimerkiksi sellainen, joka sitten, ja myös siihen liittyen miettii vähän niitä omia arvoja, että mitkä asiat on mulle oikeastaan tärkeitä. Eikä välittää, niin kuin, että ennen kuin lähtee miettimään, että mitä maailma odottaa minulta, mitä muut odottaa minulta, niin lähtee vähän niin itse katsoa, että kuka mä oikeasti oon. Onko mä introvertti, väsyykö mä sosiaalisessa kontaktissa, vai onko mä ekstrovertti, latauduinko mä sosiaalisessa kontaktissa. Se on niin kuin, introvertti ja ekstrovertti tärkeä ero on käsittääkseni se, että introvertit latautuu, kun on yksin, eli saa niin kuin, täyttää akkuja niin sanotusti, ja ekstrovertit latautuu silloin, kun on seurassa. Ja jälleen kerran kumpikaan ei ole oikea tapa ihmisen olla ja elää, vaan että ne on vaan ominaisuuksia. Esimerkiksi vaikka mä oon tavallaan sosiaalinen, ja mun temperamentti on semmoinen, että mä oon kuitenkin aika avoin, ja niin kuin, vähän liiankin avoin ehkä, ja helposti niin kuin, heittäydy tilanteisiin, niin kyllä mä oon silti itse esimerkiksi introvertti, että mä lataudun yksin ollessa, mä väsyn, jos mä oon hirveän paljon ihmisseurassa. Mutta se, että sitten kun se niin kuin, tavallaan alat tunnistaa, että ensiksi pysähdytään siihen, katsotaan niin kuin itteensä päin, katsotaan itteen peiliin, ja katsotaan itteensä siihen fiilistellään, panna silmätkin ja kuulostellaan. Mikä se on se mun temperantti? Mikä se on se mun rytmi? Mikä on se mun luontainen tapa reagoida? Miten mä lataudun? Lataudunko seurassa vai ei? Ja sitten on silleen, että okei, tää on nyt se tilanne. Mä oon ihminen, jolla niin kuin selvästi on vähän hitaampi rytmi. Mä oon ihminen, joka selvästi niin kuin, jolle tuntuu oikealta tavalta. Jolle luontainen tapa on se, että mä vähän katselen pidempään. Ja voi katsella ihan rauhassa. Ja voi olla, että mä oon vielä introvertti, että mä lataudun enemmän yksi ollessaan. Okei, tää on lähtökohta. Ja sitten lähtee miettimään vasta sen jälkeen, että no niin, nyt kun mä menen sosiaalisiin tilanteisiin ja käyn tietynlaisessa työpaikassa, pyörin tietynlaisissa ihmisryhmissä, mun elämäni näyttää tietynlaiselta, että miten mä tavallaan niin kuin yhteensovitan tämän mun temperamentin, tämän mun ulkoisen elämän, tai tähän sosiaaliseen kenttään, sosiaaliseen maailmaan, missä mä toimin. Niin miten mä tavallaan yhteensovitan nämä niin, että tämä mun ominaisuudet on vahvuus,
tai ainakaan ne ei ole niinku liikaa haitaksi. Ja yksi tapa on myös se, että sovitat sen sun sosiaalisen maailman matchaamaan sitä sun sisäistä maailmaa. Eli että mä sanoisin, että jos sä oot niinku hitaasti lämpenevä ja vähän introvertti, niin silloin sulle ei ehkä ole oikea paikka esimerkiksi joku semmoinen duuni tai vaikka mainostoimistomaailma, missä pitää niinku verkostoitua ja olla tosi silleen niinku on your face ja todella jotenkin avoimesti. Ja, tai välttämättä joku muu semmoinen, missä ihmisen pitää hirveästi nyt niinku kertoa itsestään ja olla tosi avoimena ja läsnä. Niin silloin se ei ehkä ole sulle oikea maailma, jos sä oot nyt sellaiseen päätynyt. Ja sitten kannattaa vähän katsoa, että no okei, okay, mulla on tietty koulutus, tietty ammattitaito, että voisinko mä niinku jotenkin hyödyntää näitä toisissa puitteissa sellaisissa ihmisjoukossa, missä mun ei niinku tarvitse olla koko ajan silleen niinku, ihmisille auki. Ja sitten mitä taas, jos mennään nyt yksityiselämän puolelle, jos on vähän tämmöinen hitaammin lämpenevä, niin mä en niinku, mun täytyy sanoa, että eihän mullakaan, vaikka mä oon aika sosiaalinen, niin ei, mulla ei ole kauhean montaa ihmistä, jotka on mua niinku tosi lähellä. Että mä pystyn niinku tää niinku tavallaan mun, että mä niinku ajattelin itsestäni, että mulla on tiettyjä kerroksia, mun siinä, että mitä mä kerron, siinä, miten mä niinku interaktios ihmisten kanssa. Mutta on mulla niinku semmoinen oma sisä, että et joo, varmaan täällä niinku ns. Julkisuustasolla kerron enemmän asioita kuin mitä muut ihmiset kertoo itsestään. Ja sitten tavallaan on semmoinen, että on varmaan niinku tämmöinen pinnallisten tuttujen taso, missä sitten kerron enemmän myös itsestäni ja omista jutuistani jaan ihmisten kanssa. Mutta käytännössä aina mä jaan jotain asioita, jotka on niinku menneisyyden juttuja. Ja sitten mulla on mun oma pieni piiri, johon kuuluu esimerkiksi, niin kun, jos ajatellaan, niin siellä on ihminen, joka on tuntenut mut 7-vuotiaasta saakka. Se on yksi niistä ihmisistä. Kouluajosta mulla ei jäänyt ketään käteen. Vaihtarivuodesta mulla on yksi ihminen jäänyt käteen. 2004 vuodesta on sitten niin seuraava tyyppi, joka on niin sanotusti jäänyt mun läheiseksi ystäväksi siihen lähipiiriin. Toki mulla on sitten vielä mun vanhemmat ja sisarukset, jotka osa on tuntenut mut jo mun syntymässä saakka, osa mä oon tuntenut niiden syntymässä saakka. Mutta et ei mullakaan nyt ole mikään sellainen, että mulla olisi niinku miljoona ihmistä, jolla mä kauheasti avautuisin. Ja vaikka mä niinku tavallaan pinnallisesti tutustun aika helposti ihmisiin, niin en mä nyt sitä mun sisintä kehää, niin en mä sinne nyt päästä ihan ketä tahansa. Ja mä en näe sitä myöskään tarkoituksenmukaiseksi päästää ihan ketä tahansa, koska tavallaan mä näen, että ne ihmiset, jotka on se mun ihan sisäpiirissä, niin ne on myös ihmisiä, joita mä ehkä murehdin enemmän tai enemmän huolissani niiden asioista. Ja tavallaan, kun mulla on niihin se niinku läheisempi, intiimimpi side, niin et kyllähän se, niinku, että mä haluan myös kultivoida, eli niinku huolehtia niistä suhteista paremmin, jotka on sitten siellä mun lähipiirissä. Et mä sanoisin, että niinku, jos sulla on kaksi hyvää läheistä ihmistä, jotka on sua lähellä, niin, tai yksi itse asiassa, mutta että saat, jos sulla on vielä 2 tai 3, jotka on ehkä tullut vuosien mittaan, niin mun mielestä se on niinku, enempää ihminen ei mun mielestä tarvitse. Mutta sitten mä en tiedä, että onko tämä niinku tämä, että mä oon hitaasti lämpenevä ja että mä pidän tätä kuorta, niin tarkoittaako sitä, että sä et, niinku, et sut puuttuu nyt sitten taas tämä niinku ulkoinen sosiaalinen vuorovaikutusjuttu, että sä et pysty niinku kertomaan mitään itsestäsi. Niin mä sanoisin, että melkein se voisi nähdä myös niinku tekniikkalajina, että jos susta tuntuu, että sä tarvitset sitä sosiaalisessa kanssakäymisessä, että sun pitäisi niinku tavallaan siellä vähän niinku kertoa myös jotain itsestäsi, jos ihmiset kertoo itsestään, niin voithan se miettiä jo valmiiksi asioita, mistä vähän niin kuin kirjoitat itsellesi niin kuin pienet storit, jotka perustuvat tosi tapahtumiin, niin että tavallaan mitä asioista sä oot valmis puhumaan. Ja niin kuin vaikka vähän kirjoittaa ylös, että no, nämä on mun mieltymykset, näistä mä voin niin kuin turvallisesti puhua vieraampien ihmisten kanssa. Ja niin kuin tavallaan tehdä se vähän niin kuin small talk-listan. Mutta samaan aikaan mun pitää nyt huomata, että tosiasia, mun havainto on se, että valtaosa ihmisistä, jos sä niin kuin, joo, ihmiset voi olla susta kiinnostunut, mutta jos sä haluat niin kuin oikeasti luoda ihmisiin yhteyttä, niin paljon parempi tapa on se, että sä oot kiinnostunut niistä, kuin että, ne on, niin kuin, että sä hirveästi avaudut itsestäsi. Niin oikeasti niin kuin, ihmisille on parempi lahja ja anti se, että jos sä oot kiinnostunut ihmisistä. Jos sä kyselet niiltä, että mitä sulle kuuluu, mitä sulle niin kuin oikeasti kuuluu,
aa, miten sä löysit sun työn, jos tekee jotain työtä, aa, miten se oli, niin kuin kyselet lisää siitä, että no, miten sä päädyit, olis toi sun lapsuuden unelma. Ja sitten voi tehdä sillä lailla, mitä mä teen, että ja tää ei ole siis, tää ei ole tekniikka varsinaisesti, tai se ei ole silleen, että mä laskelmoin, että aa, nyt mä teen näin, vaan se tulee niin kuin luontaisesti ja vuosien harjoittelutuloksena myös. Että kun esimerkiksi, jos mä tapaan, yksi asia, mitä mä teen paljon, että jos mä tapaan ihmisiä tuolla duunijutuissa, vaikka menen itse valokuvattavaksi, johonkin mulla on meikkaa ja valokuvaaja, niin tyypillisesti mä kysyn, että no, miten sun tuli meikkaa, oliko tämä niinku lapsuuden unelma? Sitten ihmiset kertoo niiden storin, ja sitten sit mä tavallaan, niinku, että jos siellä on, niinku, mä kuuntelen sitä tarinaa, niin jos mulla tulee niinku sellaisia positiivisia havaintoja hänen työhönsä liittyen, että vaikka sanoo, että joo, että mä haluan olla, niin kuin mä halusin olla enemmän ihmisten kanssa tekemisissä, niin sitten jos tämä meikkaajalle voi sanoa, niin kuin, mikä tulee usein mieleen, on sitten, että niin, että se on totta, ja tavallaan se duuni, mitä se tekee, niin onhan se arvokasta joku meikkaajaduuni siinä mielessä, että kun itsekin tietää, että kun menee joskus ihan paskan näköisenä sinne niin kuin ruokkoomattomana, väsyneenä kotiäitinä mennyt johonkin niin kuin lehtikuvauksiin, ja se meikkaaja yhtäkkiä laittaa mut näyttää raikkaalta, ja sitten mä katson itse peiliin, ja sitten mä sanon, wow, mä näytän freshiltä, niin mulla tulee siitä hyvä fiilis. Ja silloin mä niin kuin sanon, että niin, että toi sun duuni on tärkeetä, kun se tekee ihmisiä tällaisia fiiliksiä. Tai valokuvaajien kanssa, niin just se, että taas kysyn, että miten sä tulit tuohon ammattiin, kysytään, jutellaan, niin puhuu siitä, että niin, että sun duuni, että siellähän on hienoa niin kuin tavallaan se, että sä saat erilaisia kontakteja eri ihmisten kanssa, ja toihan on oikeastaan aika mageeta. Eli tavallaan niin kuin se, että kun mä puhun ihmisten kanssa, niin mä eläydyn niiden maailmaan, ja mähän en tavallaan kerro itsestäni siinä mitään, mä eläydyn niiden maailmaan, mietin, että mikä niiden maailmassa on mageeta, mikä niiden duunissa on mageeta, mikä siinä, mitä ne tekee, voisi olla hienoa, ja mä pointtaan sen niille. Sanoit, niin, toihan on oikeastaan aika hienoa, toi on oikeastaan aika mageeta, toi on oikeastaan aika hauskaa, toi on aika kiinnostavaa. Tai että mä en ole tullut ajatelleeksi sitä. Ja tavallaan, mitä siitä seuraa on siinä vuorovaikutuksessa, että en mä nyt varsinaisesti kertonut nyt itsestäni mitään, en mä antanut itsestäni mitään. Mutta mä väitän, että mä annoin sille ihmiselle hetken, jossa hän tuntee, että hän on niin kuin erityinen. Ja jossa hän tavallaan niin kuin joku toinen pointtaa, että hei, sun elämässä on tosi paljon hyviä asioita, se mitä sä teet on tärkeetä, se mitä on, mikä niinku, että toi on mielenkiintoista ja näin. Ja mä annan sille ihmiselle myös mahdollisuuden nähdä sen elämän niinku paremmassa valossa. Ja sit taas omasta näkökulmasta, niin se on mullekin hyvä fiilis niinku bongailla jonkun toisen elämästä positiivisia asioita. Ja sitten myös tietenkin mua kiinnostaa ne ihmisten elämät ihan oikeesti, niin mä saan sieltä myös niinku uusia ajatuksia, että aa, ihmiset elää tolleekin ja tolleen voi päätyä duuniin ja että niin kuin mä opin siitä ihmisestä lisää. Ja tavallaan niin kuin mä sanoin, että eihän mä tässä kohtaa kerro itsestäni oikeasti mitään. Että mä en avautunut niin sanotusti. Tietysti toki, että jos ihmiset alkaa kysellä, niin kyllä mä niihin vastaan niihin kysymyksiin. Mutta useimmiten mä huomaan, että se menee siihen, että ihmiset on jotenkin niin häkeltynyt ja jotenkin positiivisesti sillä, että vau, wow, että joku on kiinnostunut musta mun jutuista, niin ei ne kyllä kauheasti yleensä kysele takaisinpäin. Mutta se ei haittaa mua, koska ei mulla nyt ole mitään tarvetta siinä kohtaa kertoa itsestäni edes. Mutta tämä on niinku yksi semmoinen tapa, että jolla sä voit olla sosiaalinen, jolla sä voit olla todella positiivinen, niinku luoda positiivisen sosiaalisen kontaktin, ilman että sä itse asiassa kerrot itsestäsi yhtään mitään. Esimerkiksi. Niin, mä toivon, että tästä nyt tuli vähän niinku uusia näkökulmia, ja vähän niinku, ennen kaikkea mä kyllä lähtisin siitä, että ei häpeä sitä, millainen oma se temperamentti on, ja mikä se oma niin kuin persoonallisuus on, onko introvertti, onko sisäänpäin kääntynyt, onko ulospäin suuntautunut, vaan että nauttii siitä, niin kuin antaa itselleen arvon, on silleen, että mä olen hyvä tällaisena. Ja sitten enemmän miettii sitä, että okei, miten mä hyödynnän näitä mun erityispiirteitäni erilaisissa sosiaalisissa tilanteissa, ja miten mä voin niin kuin tavallaan kunnioittaa sitä omaa temperamenttiani ja omia niin kuin tarpeitani, ja silti vielä luoda jonkun positiivisen kontaktin. Ja mä toivon, että nämä mun esimerkit antoi nyt sitten sellaisia ajatuksia, että aah, se voi tehdä noinkin. Mutta mä kiitän, että katsoit tämän, toivotan oikein hyvää päivää, ja kutri.net, sieltä voi etusivut laittaa sitten lisää toiveita, ja huomenna taas olisi tarkoitus jossain 8-9 välillä tehdä seuraava päivän teoria. Kiitos, kun katsoit, hauskaa päivää, moikka!